Tämä on siis sen Kaliforniasta semmosen sourdough eli hapanjuuri. Kyllä. Ei vaan. Mut siis tämä on Kaliforniasta tämä hiiva. Se on villi hiiva. Siis tämä on matkustanut. Me postitettiin tätä siellä Italiassa. Se nainen oli silleen, että... se nainen oli silleen, että... Kun siihen piti kirjoittaa, että mitä Essi niinku postittaa. Kun niinku postit... tulliin. Niin, että sinne Suomeen, kun me lähetettiin jotain Essin kamoja. Sit siinä luki vaan niinku sourdough bread tai jotain. Sit se oli vaan tälleen, you have bread. Sit se oli jotenkin silleen, että se menee niinku huonoksi, koska... Niin, kun sit se kysyi mun vielä, haluuks mä semmosen nopeen toimituksesta. Mä olin vaan, I don't need no. Ja mä en edelleenkään ymmärrä, että miten tää toimii, mutta tää on jotain maagista. Ja täällä tulee nyt siis leipää. Joo. Voi vähän siis... Okei. Okay. No tää on tota nyt sitä starteria, kun sun pitää niinku jakaa sitä aina. No tää nyt ei näytä kummoselta, koska mä just käytin sitä siis nyt. Siis tää on jotain elävää hiivaa. Tai elävää asiaa. Tuolla näkyy vähän jotain kuplia. Mä haluun nähdä sinne muuten, mä en nyt kattonut hirveän tarkasti. Ja sit no semmonen haju, tai sä haistat semmosen joo, vähän... Joo, toi on tosi hyvän tuoksena mun mielestä. Semmonen niinku hapan. Joo. Juuri. Niin tota... mä tän silleen, että se turpas tänä aamuna ja sitten... Sitten tuolla vaan nyt jauhoo. Mut siis onks toi nyt se alkio kaikki vai onks sulla jotain jossain muualla? Mulla on himassa, koska jos... Mä en tiedä mitä, jos olis niin siis... jotain, toi olis kuollut tänne. Ja toi on niin legit niinku, että toi elää ikuisesti, jos sä vaan pidät siis sitä elossa. Jos sä jaksat ylläpitää sitä, niin se vaan... Tää on aivan siis käsittämättä. Siis toikin on 5 vuotta vanha, se... Se tota... Se, mistä mä sain sen tämän. Mut joo, me kokeillaan tota... Tehän leipää. Mä en ole vielä mikään ihan mestari, koska tää on vähän semmoinen taitolaji, että sun pitää niin oppia valmistamaan se leipä. Niin siitä tulee aina parempi. Mä oon tehnyt 2 nyt. Ne on ollut ihan ok, mutta tota, kokeillaan, jos möksellä onnistuisi paremmin. Ostamaan lisää raidia, just in case. Nyt me kävellään kylillä. Tullaan illalla kattoo juhannusrukkoa, se on varmaan jossain tossa. Ja joo, tää on kaunista. Mieletön sää. Noin. Ja me mennään johonkin Lohilahden makasiinikahvilaan. Tukemaan paikallisia yrittäjiä. Musiikki ei ole lisätty tähän. Mutta otettiin... Mikä tää oli makasiinikahvilla? Joo, jos tää makasiinikahvilla, sehän pullaa ei jää kahviin. Elikkä me ollaan nyt täällä mökillä. Ja ollaan tultu eilen. Sitten me vaan nukuttiin pitkään, täällä Essi ei nukkunut, mä en ymmärrä miksi. Mut mä nukuin ainakin pitkään. Tää vaan tuli siis tsekkaa, ei se mitenkään häiriä. Siis mä kuulin. Sitten se tällä itse asiassa joo, mä herään nyt. Ja sitten me käytiin vähän tuolla kylillä. Eipä siellä mitään ollut juurikaan, mutta... No, juhannuskokko tulee illalla. Mutta juhannuskokkolle lähdetään illalla. Ja napataan tuosta mökkinaapurin mukaan. No, Seppo ja Aino. Seppo ja Ainonkaan juhannuskokkoa kattoo. Kun ne on juonut jo, niin ei voi ajaa. Tuonne Lohilahden torille. Tää nuoriso nyt sit on tää kuskin paikka napsahti. Mut ei se mitään. Huomenna tänne tulee lisää jengiä, joten... Sitten on niinku oikeet bileet vasta meillä, että tänään otetaan tälleen iisisti, mutta on tosi jees, koska henkko, olen ainakin kaivannut tätä. En tiedä, tässä nyt varmaan sen pidemmään alankaan vielä selittää mitään, mutta itse olen ainakin aloittanut siis uuden työn Helsingissä. Ja aika haipakkahan se on ollut, tiettekö uusi työ tälleen, ja sitten treenannut jo tälleen, mutta musta tuntuu, että mä en oo saanut rauhan hetkeä sen reissun jälkeen niinku tyyli yhtäkään. Koska sit joka viikonloppu on ollut jotain, niinku ylppärijuhlat, sit oli se summer battle. Ja silleen, että jos mä oon ollut köyhissä, niin mitäs Essi? Mä oon ollut se komispiste, mä Essi ollut se komispiste. Mä voin laittaa, mulla ei sitä ollut nyt hyvin. Mä en tiedä, en mä varmaan kokonaisuudessa, mutta mä voin laittaa sen kuin näin. Mä sekoon. Siis mä en vaan jaksa. Toi imuri on ollut koko tää ajan, kun mä asun täällä tossa samassa vitun kohtaa. Tiski alas näyttää tolta. Kaivan tätä koiraa, kun mä en hakenu sinne vielä uutta tyttöä. Ja tässä on mun ruokaa. Oikeesti oletkään.
Tässä on vähän sekoamispisteessä, mutta tota, ei se mitään. Nyt tää juhannus oli just sitä varten, että me tullaan tänne vaan rentoutumaan tänne mökille. Me tullaan estukaa, tulee tekemään tota leipää ja mä vaan... Koska tää on niin aikaa vievää, niin sit mä oon himossa silleen ihan hirveästi. No, on mä pari kertaa ehtinyt tota tekee, mut en silleen yhtä paljon mitä mä haluaisin. Joo. Lasilahden torialueella katsomassa juhannuskokkoa. Se on se. Uhkaa oikeesti, jengi löytyy. Huikee kokko ja... Siis Mikko ja Noora, legit vaan niin kun ilmestyi. Siis. Kello oli siis... Siis 12:30. Ja ne vaan koputti tohon oveen. Ei sanonut mitään. Ja... Saatiin siis puolittainen sydänkohtaus. Se oli siis aivan järkyttävää. Ilva ditches mut. Joo, Essi lähti tota kattoo, kuka siinä ovella on. Ja mä olin vaan tuolla sängyn niinku periaatteessa nurkassa silleen, että no, jos Essi kuolee, niin mä jään nyt tänne, koska I might have a chance to survive. Huikee sää, että ei voi niinku... manageri poistuu paikalle. Tässä on meidän valmis kokku. Kiitti. Kotia kohti, Essi ratissa ja ollaan nyt päästy Lappeenrannan puolelle. Joo. Tässä ollaan vielä pari tuntia saa ajella. Joo. Niin tuota päästään kotiin. Oh. No, Lappeenranta 16 km. No, mutta tässä nyt huudeilla kuitenkin jossain. Mitäs? Siis tilannehan on nyt se, että tota, meikä mandoliini on nyt väliaikaisesti myös Helsingissä töissä ja sitä kautta sitten tietenkin elän tätä ihan perus Helsinki-elämää. Olen käynyt treenaamassa CrossFit Vantaalla. Mäkin asun nyt ihan siinä CrossFit Vantaa vieressä ja kun mä oon koutsaillut 3 vai 4 salilla, niin nyt mulla on eniten tunteita tuolta Vantaalta. Niin mäkin oon. Mulla on mahdollista oikeasti käydä Vantaa illoissaan. Se ei ole silleen, että mä oon joka ilta töissä, vaan päästään oikeasti treenaamaan yhdessä. Ja joo, en tiedä mitä nyt tämä tulevaisuus tuo tullessaan. Heinäkuu on ensi viikolla ja sama jatkuu. Mä nyt nautistelen tästä. Joo, voitais kuvata vähän vlogia sitten myös tuolta nyt Vantaan illoista, kun siellä on hyvä jengi kasassa. Niin. Siellä on hyviä settejä vedetty. Ja joo. Ei muuta, me ajetaan nyt kotiin ja tota, palaamme ensi videolla. Ja nyt valitettavasti pahoittelut vielä siitä, että viime videolla jäi sanomatta tämä. Mutta nyt, say girl. Subscribe! Sitä menee pois.